ihmisiä täällä. Tänään on siis Ukulele, on ilta, aiheena. Ja meillä on Vesa Tompuri Aviador-kustannuksesta kertomassa. Hän on suuri ukulele-kirjan kustantaja ja paljon muuta, muusikko. Hän voi kertoa itse. Mäkin Onni Gideonin Hawaii-kitarat ja muut. Ja sitten uudelleen nyt tää, kun on tullut näitä Karkkilan ja Leppäviran ukulele-festivaaleja tällä vuosituhannella. Et nyt on semmoinen aika iso aalto. Ja että mitä tarvetta tämä sitten täyttääkään. Tuossa Sakari briefasi sen verran, että vähän pohdittaisiin sitä kanssa, että mitä se on tullut niinku korvaamaan. Että on puhuttu usealla suulla radiossa ja missä onkin, että tämä on niinku korvaamassa nokkahuilua. Ja, ehkä mä oon tullut siihen tulokseen, että tämä täyttää jotain semmoista niinku itseilmaisun tarvetta vähän samalla tavalla kuin karaoke. Ja sitten karaokea vaan sitten yleensä harjoitetaan parin tuopin voimalla.